Mä teen tän Hot Chip Challengein. Tässä on tämmönen ruumisarkun muotoinen. Täällähän on kumihanskat ja sipsiä ja tästä saa näköjään tarrojakin. Ja tommosen tatuoinnin, mutta mitäs tää pussukka nyt sanoo? Täällä on nää sipsit. Tää on vain yksi sipsi. Yksi sipsi. Mä luulen, että täällä on 3 sipsiä. No sitten mä syön tän sipsin. Tässä pitäisi olla tässähän pitäisi olla Carolina Reaperia. Tää niinku... Ja hanska olisi pitänyt pistää käteen. Hanska. Mä oon kyllä tottunut sipseihin, tai siis chiliin. Tää on niinku Carolina Reaperia. No ei kyllä tunnu missään. Nyt ei hanskakin käyttämättä. Kyllä mä nyt kaljaa meinaan ottaa. Yksi sipsi. Mä luulen, että siellä on 3. Onhan tää vähän tulinen.